Ok, lippupeli lähtee nyt. Noniin. Kumpi vielä ottaa enemmän? Mä voin vaikka aloittaa. No niin, tuli helppo. Belgia. Joo. Sitten. Islanti. Mitä vittua olihan? Noniin. Niin oli. Turkki. Puola. Joo. Ainakin saa kaikki oikein. Minkä sä sanoit äsken? En mä muista. En mäkään. Mut siis Italia tää on. Joo. Tää on Pohjois-Makedonia. Joo. Kontula. Pohjois-Makedonia. Joo. Eiks ollut? Kato, tuli sama kato. Jep. Ja sieltä pamahtaa Ruotsi vielä. Kiitos!